Nytten olen tulossa Ponskin kanssa maastosta ja ensi viikolla menen Emman kanssa. En voi näyttää Emmasta kuvan ihan kohta. Älä nyt ala syömään siitä. No niin, nyt vien Ponskin talliin. Ihan kohta. No niin, nyt olen viemässä Ponskia talliin. Tule. Se ei aina tule. Joo. Tule. No. Odottakaa. No niin, tule. No niin. Ponski menee ihan kiltisti karsinaan. No niin. Joo. Siinä on Ponskin nimi. Joo. Nyt voi näyttää Emmasta kuvan. No niin, Emma se jo virnu. Siinä on Fede-entinen hevoseni. Tuossa on kaurat, astiat, tuolla on leipiä, tässä on Hari, tässä on Emma. Oikein nätti. Joo. No niin, tämä loppuikin tähän. No niin, tossa on Ponskin ranta satula. No niin, tämä loppui tähän. Heippa!